yleensä onks nää oikee. Oikee koko. Tosta. 12 OZ, eiks ollu? Joo. Se on meikän. Tämmönen pieni, mutta pieni on aina näppärä. Näppärä ja ketterä ja nopea, tai mitä nyt sanois. Onks tää 12? No ei silloin väliin, vasen ei oo niin vahva mun. Noniin. Tää ihan täysin tästä. Tää on vauhti. Noin. Tosi. Nyrkkeilytreeniä vähän tänne YouTubeen myös.